HTML ja siitä ensimmäinen osa. Eli nyt puhutaan Hypertext Markup Languageista, joka kehitettiin tietysti samalla kun tuo World Wide Web tuli luotua. Tuossa on sen alkuperäinen logo, vanha kuin mikä, 25 vuotta. Eli HTMLstä niin ensimmäinen versio tuli periaatteessa vuonna 1991. Siinä oli 18 tagia. Kohtannut täkeistä lisää, ja näillä rakennettiin se koko www-sivu. Tämä oli sinänsä vain sellainen drafti, että on ensimmäinen virallinen versio, standardoitu versio, HTML2.0. Tuli sitten muutamaa vuotta myöhemmin, syksyllä 1995. Tietysti se oli vähän laajempi, enemmän tagia, ja silleen versio 3.2.97, tällä on itsekin koodailu ensimmäiset web-sivuni. Selainten välinen sota eli IE, Netscape koko ajan kehitti tuohon 3.2. oli niinku mitä ihmeellisimpiä täkejä, lähinnä fontti oli se mitä se toi mukana, ja selaimissa oli tällaisia omia täkejä, niinku Netscapein Blink, jolla saatiin teksti vilkkumaan, välkkymään. Mikähän ei ole niin hienoa kuin vilkkuva teksti. Ja varsinkin kun se toimii ainoastaan Netscapeillä, IE:llä ja Operalla. No, tosiaan se meni aika rönsyilyksen HTML, joten V3C, joka näitä standardeja rakentaa, niin päätti sitten jo saman vuoden syksyllä julkaista HTML4.0, josta karsattiin kaikki huonot elementit pois, esimerkiksi font-elementti sai kenkää. Ja sitä tarjosi ohjelmoijalle tällaisen strict määritelmän, jossa mitään epästandardia ei hyväksyttäisi selaimen näytettäväksi, eli se toi niin kuin selaimelle helpotusta, että selaimen ei tarvinnut ottaa kantaa, jos siellä oli jotain virheellistä koodia, niin se jätettäisiin näyttämättä ihan surutta. En tuosta HTMLstä tuli vielä 4.0.1, muistaakseni 2000. Mutta sitten HTML-standardin kehitys vähän niin kuin jääty, ja painopistettä siirrettiin tuohon XHTML-pariin. Se on periaatteessa ihan samaa kuin HTML, tuo XHTML-1 on sama kuin HTML-4. Mutta käytetään XML-standardia hyväksi, eli tällaisia BR-täkejä ei hyväksytä, vaan sen tagin täytyy olla itsensä sulkeva. Eli tuollaiset ainoat käytännön erot. Sitten tuli XHTML1.1, joka on sama asia kuin XHTML1.0, mutta nollan tuo strict-määritelmä, eli nämä huonot tagit tiputettiin ihan kokonaan pois, niitä ei enää ollut olemassakaan. XHTML2 oli tekeillä, mutta sen kehitys hylättiin jo tuossa muutama vuosi sitten, koska tilalle nousi sitten siinä samalla HTML-femma. Tämä materiaali käsittelee HTML5. Tuossa on se hieno logo. HTML5 ei missään tapauksessa ole valmis, sehän kehittyy koko ajan edelleen, mutta se kehittyy silleen modulaarisesti, että selaimet pystyy ottamaan niitä moduuleja käyttöön, ja tiettyihin asioihin tukihan on jo ihan täydellistä, ja toisiin se kehittyy ja toisia ei ole vielä edes speksattu. Eli HTML5 kehittyy 5.1, 5.2, JNE myötä, niitä koko ajan tulee lisää. Mutta sellaista tilannetta, mikä oli vuosituhannen vaihteessa tai vähän ennen, niin sitä ei nyt pääse syntymään onneksi. HTML ei ole siis ohjelmointikieli, se on merkkauskieli. Me merkataan teksti, että tässä on kappale, tässä on otsikko. Tässä on vahvaa tekstiä, tässä on taulukko, lista, tällaisia asioita. HTML-tiedosto on ihan puhdasta tekstiä, se on tekstitiedosto, joka koostuu sisäkkäisistä elementeistä. Eli me käytetään näitä tägejä. Tässä tehdään siis yksi kappale, P, niin kuin paragraph. Eli meillä on avaava tägi ja sulkeva tägi, ja siinä välissä on teksti. Ja kun tämä tällainen tägein luotu kappale menee selaimen prosessoitavaksi, niin siitä muodostuu elementti, kappale-elementti, jota sitten selain pyörittelee. Ja niin kuin tuossa äsken jo BR-tagin kanssa törmättiin, niin kaikki elementit ei vaadi tätä sulkevaa. Eli jos me laitetaan kuva, niin me laitetaan vaan tällainen kuva-elementti img. Kerrotaan sillä, että missä se on se source, mistä se löytyy se itse kuvaresurssi. Ja sitten kerrotaan sille alternative text, eli doke, mikä näytetään silloin, jos sitä kuvaa ei voida näyttää. Eli meillä on tekstipohjainen selain tai puheen tunnistus tai siis tekstity speech ohjelma käytössä, puhesyntetisaattori.
Mutta jos me käytetään sitä XHTML-formaattia, niin silloin tämäkin tulee tällä itsenäisesti sulkea. Jotkut elementit taas vaatii sitten attribuuttia. Täällä P:llähän meillä ei ole yhtään, mutta tässä nimitsillä meillä on kaksi attribuuttia. Attribuuttien järjestyksellä ei ole mitään väliä, eli ne voi olla kummassa järjestyksessä vaan. Yksinkertaisemmillaan PVV-sivu koostuu vain tällaisesta muutamasta elementistä. Eli ensin me määritetään, että meidän dokkari on tosiaan HTML. Sitten meillä on tämä head-osio, mihin laitetaan kaiken näköistä juttua. Esimerkiksi tässä me kerrotaan otsikko, eli tämä näkyy selaimen otsikkopalkissa tai välilehtipalkissa, mistä sivusta on kyse. Ja sitten tämä sivun runko, niin siellä ei ole tällä hetkellä kuin yksi kappale tekstiä. HTML ei ota kantaa, onko kyseessä iso vai pieni kirjain, eli tämä podin voisi kirjoittaa isoilla tai pienillä kirjaimilla. Puhutaan XHTMLstä, silloin niillä on eroa, eli kannattaa tietysti käyttää pieniä kirjaimia. Tämä siis HTML-tagien sisään sijoitetaan se koko sivuston kaikki, mitä siellä tapahtuu, tai nostaa doctypeä ulkopuolelle. Head sisältää kaikenlaista metatietoa. Esimerkiksi me määritetään tässä nyt, että meillä on käytössä UTF-8-merkistö. Ja sitten ainut, mikä sieltä head-osiosta näkyy ulospäin, on tuo title. Muuten sinne voidaan laittaa CSS- ja JavaScript-määrityksiä just sitten myöhemmin lisää. Ja body-osio sisältää sen, tämän selainikkunan, tämän itse tämän tiedon. Eli tässä nyt meidän title näkyy tuolla selaimen otsikkopalkissa ja tuossa välilehdessä. Ja sitten itse sisältö näkyy täällä selainikkunassa. Hötömölössä muutama perustäki, esimerkiksi otsikot, meidän kuuden tason otsikoita, eli jos me käytetään vaikka Google Docsia tai Wordia, niin sekin helposti tarjoaa meille kuuden tasoisia otsikoita. H1 on kaikkein merkitsevin ja H6 on se kaikkein vähiten merkitsevin. Ja käytännössä se defaulttina näkyy sillä, että fontti on H1 isompi kuin H6. Tekstikappaleet laitetaan P-täkien sisään. Jos meillä on esimuotoiltua tekstiä, esimerkiksi halutaan näyttää ohjelmakoodia sillä kivasti sisennettynä ja oikeanlaisena nyt tuollaista pre-täkejä voidaan käyttää. Vahvennettu teksti strongilla, korostettu teksti EM, embossitäkeillä. Eli toi on käytännössä lihavointi ja toi on käytännössä kursivointi. HTML on tosiaan kehitetty linkkejä varten, eli meillä on tämä linkkitäki, niin kuin anchor, ankkuri. Siellä on tämä href-määrä, jossa on siis kohde, mihin se linkki viittaa, ja tunnistetusti täkin sisään laitetaan sitä teksti, mistä se linkki lähtee. Ja kuva onnistuu tuolla imageillä. Ja HTML:ssä ei ole rivinvaihtoja, eli jos painat enteriä sinne tekstin sekaan, niin niitä rivinvaihtoja ei näy. Se tulee samalle riville edelleen se teksti. Jos me halutaan pakotettu rivinvaihto, niin tuollainen br eli break komento hoitaa homman. Jeps, eli sitten esimerkkinä niin luodaan tässä tyhjä tiedosto index.html. HTML on yleensä se tarkemmin tiedostolla, siellä on HTML-koodi, ja aikoinaan myös HTM oli käytössä, koska Windows ja DOS ei ymmärtänyt niin kolme merkkiä tuohon tarkentimeen. Mä nyt asentelin itselleni tällaisen Atom-editorin, jos joku haluaa käyttää Sublimea tai keittiä, G-edittiä, ihan mitä vaan saa käyttää. Et pelkkää tekstiähän tässä nyt editoidaan. Otetaan tuosta vähän valmista koodia, niin ei tarvitse tyhjästä kirjoittaa. Tallennetaan. Nyt mulla tässä mun kansiossa ilmestyy tämä index.html. Siellä on sivulla on otsikko ja siellä on vähän sisältöä. Muokataan tätä pikkasen. Lisätään tänne sivustolle nimi, vaikka sivuston nimi. Sitten sinne voisi laittaa jonkun sloganin vaikka. Ja jotta saataisiin tänne vähän jotain tekstiä, niin otetaan tuolta
lorem ipsumia kehiin. Pärjätä tällaisella yhdellä. Huomataan, että tämä ei defaulttina tämä atom rivitä tuota tekstiä mitenkään. Tehdään tuohon yksi kappale, sitten tuosta tehdään toinen kappale. Tähän mahdollisesti voisi olla tietysti kun näppään oikotie, mikä tämän homman tekisi, mutta tuota, kun en tähän editoriin ole vielä perehtynyt, niin ei ole kärryä. Katsotaan, mitä siellä nyt on. Eli nyt meillä on tällainen tällä lailla, ja tosiaan tämä teksti on nyt niin kuin tällä yhdellä rivillä, vaikka mä tänne laitoin rivinvaihtoja, niin ne ei tota näy missään. Eli me voidaan tietysti laittaa sitä toi pakotettu rivinvaihto. Näin, niin nyt siitä tulee tuollainen erilainen. Sitten tota tosiaan tuolla pre-tagillä me nyt saadaan sitten näkymään esimerkiksi ne rivinvaihdot. Saakohan tän silleen vastattua, että tää tulisi automaattisesti vähän paremmin sisällyttyä. Ei. Eli tähän voidaan nyt sitten pistää vaikka int main. Näyttää niin kuin vähän C-koodilta tai C++-koodilta. Ja se tosiaan näkyy nyt sitten tuossa ihan oikein tuolleen kaikki sisennykset kohillaan. Voidaan lisätä se kuva. Eli mulla oli tuolla PNG-kansiossa se doge-kuva valmiina. Annetaan sinne tosiaan se teksti, joka näkyy, jos meillä on vaikka joku puhesyntetisaattori. Noin, siellä on koirullinen kuvatus ja mitäs meillä muuta oli vielä. Täällä näin. No linkkiä ja tuolla siellä tietysti piti laittamani tuonne. Eli tuossahan on selvä linkin tynkä. Siitä laitetaan yliopistolla. Linkki. Integer, ajajai, sellainen sanahan täytyy laittaa. Tätä. Tärkeä juttu. Strong. Ja sitten taas tristikuehan on selkeästi en. Eli nyt jos me katsotaan, niin ollaan saatu tänne linkki, se vie yliopiston sivuille. Sitten tuossa on tuo lihavoitu sana ja sitten tuolla on tuollainen kursivoitu. Oliko siellä vielä joku, mitä tota piti laittaa? Ei, no niin. No tällaisella nyt saatiin tämmöinen aikaa. Ja tämähän on tosiaan adaptiivinen, eli tämä rivittyy automaattisesti tosiaan tällainen HTML-defaulttina. No eihän tähän tietysti kaikki hauskuus lopu tähän kohtaan, eli meillähän on paljon muitakin tägejä. Esimerkiksi saadaan tuollaisella OL ja UL määritettyjä listoja. OL tekee numeroidun listan, eli ordered list, UL numeroimattoman, eli unordered list. List item tekee sitten sinne listaan yhden alkion. Samoin meillä on taulukko, table, jonka sisään luodaan siis siitä taulukko, TR, niin kuin table row, luo aina uuden rivin. TD luo sitten taulukon solun, THlla saadaan sinne header-solu. Eli katsotaanpas näitä tänne. Melkein tämä nyt sisentyy niin kuin automaattisesti oikein. Laitetaan tähän maailman parhaat
televisiosarjat, eli näistä ei tarvitse hirveästi pohtia, kun ne on absoluuttisesti kaikilla samat. Otan tuohon kolmanneksi vaikka House of Cards. Noin. Eli No, katsotaan mitä tapahtuu. Siellä on maailman parhaat TV-sarjat. Tuli tosiaan tollanen numeroitu lista. Sitten hyviä artisteja kautta bändejä. Eli nyt ei tehdä minkäännäköistä numeroitua listaa, vaan tehdään tällainen ihan vaan joku tykkää Mikko Alatalosta. Vaikka Kaija K. vielä. Nyt me saatiin sinne numeroimaton lista, joka tuli vain tuollaisilla portugalilaisilla palloilla. Sitten vielä taulukko, eli se alkaa tuolla table tagilla. Sinne me haluttiin sitten uusi rivi, rivin sisään uusi solu, ja siihen laitetaan vaikka Saipa. Ja tehdään toinen solu, 10, ja päätetään se rivi, noin, sitten copypastellaan tuohon toinen, eli jokerit. Tää on nyt sellainen CHL ja KHL, joku finaalisetti. Annetaan tämän tehdä tähän otsikkosarake, tai siis rivi. Ja tosiaan me saadaan otsikko tehtyä tällaisella TH, eli Table Header soluilla. Taas mitä tapahtuu, noin, nyt meillä on siellä taulukko. Myöhemmin opitaan, miten sinne saadaan väliin noin kivasti viivoja, jos näin halutaan. Näin ikkästään. Tässä meillä sitten muuta vielä täällä näin, eli nämä on nyt käyty. Jeps, eli tässä oli tällainen pikainen avaus HTML:n pari, eli ihan muutama tämänkin, että nyt pystytään tekemään perus web-sivua. Sehän voidaan nyt sitten tietysti validoida suoraan urlin pohjalta. Voidaan upata joku filu tai tehdä tuollainen suora koodin uppaus. Napataan tuosta meidän koodia. Kurkataan, paljon siellä on virheitä. Ei ollut mitään näköjään. En ole typoillut mitään. Kaikki meni läpi. Hieno homma. Näin se homma toimii. Sitten väkeähän on valtava kasa, eli V3, joka sitä, tai V3C, joka sitä niin organisoi, niin se nyt esimerkiksi tuossa listaa nämä kaikki tagit. Onhan näitä, sieltä voi käydä katsomassa taulukkoa esimerkiksi, mitä siitä on kirjoitettu, jos näin asian kokee. Mutta tämä oli tässä, eli tällä päästiin nyt niin kuin liikenteeseen. Pienet perusteet.